mitään enää. No niin. Arvas mitä? Mm. Mä löysin aika himun ironia. Nyt me tarvitaan hakku. Jos mä löydän enää meidän koti. Vaikka se oli äsken mun nenä edes. Ah, tuolla. Nyt täällä on miljoona creeperi. Jos sä käytät silmiäs, niin sä löydät sen kaivoksen. Joo. Mä nyt teen vaan pikäkseen, mä tuun sinne sit. No, sä teit tohon tommosen dir. Kuulit vähän syvemmälle, niin näyttää sillä vielä lisää. Joo. I'm getting some iron. Lam-di-dam-di-dam-dum-dum. Joo. Onko sulla paljon stringi? 8 kappaleja. Ei ku 3 onko tossa. Mä en oo varma, toi on häiritsevää. Se niin on 3 kai. Onko sulla paljon? 2. No saadaan me sillä yksi kuuli. Se meinaa sitä, että me tarvittais 30. Ei, nyt tuli ihan vika laskelma. 12, 24, 20 palaa wooli. Wooleja? Me tarvitaan 6 pakka wooleja. Stringi. Jos mä teen sharsit ja lähden liikenteeseen. Pistän kaikki tavarat tonne ihan sen varalta, jos mä hukun tai käy jotain traagista. Ehkä mä syön ennen kuin mä lähden voin sprinttaa. Tossa on 2 pihviä. Mä alan täällä maanviljelijäksi. Joo. Ai niin joo, kun Charcel hakkaa noita ruohoa ja muita, niin sä saat ne suoraan käteen. Aja. Mutta kun ne menee niin epätasaisesti niihin blokkeihin, niistä ei ole hyötyä. Ne, jos joku ihmettelee sitä, niin Charcella saa myös noita leaves-blokkeja myös. Teenkö mä ongel vai wooli? No, teen vaikka onki. Koska jos mä löydän lampaita, niin me saadaan sunulle yhdestä lampaasta. Mitä tapahtuu? Ei voi kerittää lehmiä. Vois nylkeä nahat pois niistä. Jos se veri sinä sinne silleen, ooo. Sitten ois ollut silleen, että fair play. Jep. Ja sit mä oon silleen, että mä käyn plänttämässä nää meidän sugarcane. Helkkari, kun hakkaa tota maata aina vahingossa, niin tulee noita turhia palasia koko ajan. Aha, täällä on lisää sugarcane. Miksi näitä lehmiä on näin paljon? Aha, sä etsit varmaan sinne, missä mä olin. Voi olla. Täällä on miljoona lehmää. No sit se on varmaan se. Suo. Mä käyn hakemassa sieniä. Sienistä me saadaan sienisoppo. Ja isoja sieniä. No, mikähän tossa? Joo. Se olisi hyvä, jos Charcel hakkais tota grassblokkiin, niin siitä saas ne grassit mukaan. Mutta kun siihen tarvii se silk touch enchanti. Mikä taas vaatii 32 leveliä. No niin, se olisi paljon. Ei niin. Hei, se on kovin paljon. Liika. Ainakaan. Mm. Ei se hirveästi oo mut liika. Ai! Okei, nyt mä löysin possuja. No, mä en nyt nylkeen nekin. No, en mä usko. Hää, kanat!
Ne mä voisin nylkeä. Ainakin yhä. Koska sä ei muninnu munia. Ha! Saimme sit yhden palan lihaa. Jes. Ah, täälläkin on joku kanafarmi suunnille. Kohta mä löydän itteni jostain helkkari MPC:n villakesta. Navetta, kanala ja lamma saadaan sieltä. No koivut on ilkeitä, mä luulin että mä löysin lampaa, mutta en mä löytänytkö. Nälkäkin on ilkeä. Niin no. Varsinkin silloin, kun ei oo mitään muuta kuin raaka kananpala. No täällä matkalla mä oon ainakin löytänyt 18 sugarcaneä. No mä planttasin 20 just vähän aika sitten. No okei, sit mä en tuo enempää. Koska siitä on kokemusta, kun niitä on liikaa. Joo, entisellä survivalilla, kun pelattiin. Jep. Meillä oli silleen, että siinä oli vissiin kaksi täkkiä vierekkäin sitä sugarcaneä. Lampaita! Sugarcaneä siinä. Silleen, että kun siitä kerhan ne oksin siitä, niin meillä olikin melkein koko chesti tän. Mm. No okei, okay, ei kyllä ollut. Saatiin pari stäkkiä siitä aina. No pari stäkkiä yhdestä sugarcane farmista. Sit kun niitä tuli kokaa lisää, sä olit hakannut ne kaikki, niin sit sulla oli jo seuraavat kasvanut. Työ, nyt mä tuun näiden villojen kanssa. Mä en tee. Joo, mä kalastan tässä. Mitähän tapahtuu, jos kalastaa laavassa? Lava fish. Voi kaapeli! Perkele, mulla ei oo luuta mukana. Mä olisin voinut ottaa lemmikin meille. Aha joo, tässä oli ihan lähelläkin lampaita. Okay. Tai sit ne on spavnannut siihen nyt. En oli hyvä, kun ei tarvinnut edes näitä keritsimiä, että sä saat noista lampaista kaikkea. Kuole possu. Vittu, pitääkö mun kalastaa tältä vedestä, että mä saan noi kalat? Ei täydy, sun vaan pitää aina painaa oikeeseen kohtaan. Tai sit siinä käy silleen, että ne lentää sun yli jonnekin ihan hevon kuuseen. Kumpaa suuntaan mä menin? Mun pitäis nyt löytää se laava. Syö kana. Nam nam nam, hyvä kana. Hyvä raakaa kana. Mä oon ihan varma, että onks mä oikees suunnas. Mulla on jotenkin harva epäilys, että ei. Koordinaatit on X on suunnilleen nolla. Nolla? Ja Z on 449. Siis X on nolla? X on nolla ja Z 400. 450. Eikö mihin suuntaan toi Z ottaa? Eikö tää ottaa mun kuoksi? Niin mä oon tässä ja mä oon ihan lähellä. Okei, kunhan mä saan nyt tuon eka X nollaksi. Ja paljon sit Zeta oli? 400. 450. Okei. Oots kaukana. X on 20 ja Z on 700. Ei ku dafug! Okei no, en mä... Okei joo, tosta. Ei, miksi X vaihtuu? Minne suuntaan mun pitää mennä, et se ei vaihu? Fug! Ark! Menen koko ajan väärään suuntaan. Minne? Tää on ahdistava tilanne. Onks sul miekka? Arvo 3.